Morjesta vaan kaikille, ketkä on taas videon pari eksynyt. Nyt on Paralasta selvitty ja toivuttu henkisesti kuin fyysisesti. Ja ajattelin tänään mennä ajamaan, niin ajattelin tarttua kameraa, että otetaan taas video. Ja tänään olisi matka kohti Heinolan Rossirataa. Et se on nyt auennut vissiin kesärenkaille ja mä en ole ihan varma missä kunnossa se oli. Tuttu vaan sanoi, että se on auki, niin käydään katsoa, että missä kunnossa se on. Ja yleensä Heinolan Rossirata on ollut sellainen, että sitä pidetään aika hyvin kunnossa, niin se on kyllä aina viimeisen päälle tikis. Ja ei siinä, mä en taas tiedä, mistä sitä höpöttäisi. Mutta katsotaan, että radalla varmaan alkaa sitten taas enemmän tulee juttuja. Otetaan taas radalla sitten vähän kyberkameravideoa ja sain tuossa palautetta, että voisi ottaa vähän eri kuvakulmista ajoa, niin mä nyt koitan saada kameran myös johonkin muualle kiinni kuin kypärään, niin saisi jotain videota. Ruvetaan pikkuhiljaa pakkailemaan pyörää ja lähdetään kohti rataa ja katsotaan millainen reeni saadaan aikaiseksi. Keli on aurinkoinen, niin ei mitään, hyvin mieli reenaamaan. Mutta ei mitään, katsellaan tämän radan. Rata on ihan makeessa kunnossa. Pientä sellaista pooria vielä kuitenkin tämän kevään jälkeen, että aika paljon on tullut vettä tullut. Niin vähän syvää pooria hankalaa, mutta muuten on kyllä ihan makeessa kunnossa. Et nyt on tosiaan toi vähän kuin toi tuollaisi niin kovapintaisempaa rataa, niin jotenkin taas hankalaa. Ja varsinkin muutama hyppyri tuolla itsellä jotenkin, kun ne on urasia, niin kun ei niin paljon rossia ajanut, niin ne tuottaa jotenkin sellaista hankaluutta ja niihin on vähän sellainen pieni pelko koko ajan. Ihan makeis kunnos tosiaan rata ja tää on ihan kivisuosi, niin mikä on tän parempaa tällaisella kelillä. Tää on mun mielestä Heinolan rata on tosi kiva siitä, että tää on oikeesti niinku rataprofiililtaan sellainen, että tää menee koko ajan vähän ylös alas, niin tää on vähän erilainen, niin tää on kyllä mun mielestä. Tää on tosi makea. Mm-hmm.
No niin, nyt on jo kotiin tultu ja tosiaan oli erittäin hauskaa ja kyllä mä nautin nyt tästä, että on oikeesti kesää, voi kesärenkaan lajaa. On tää taas makeeta homma. Muistaa taas, miksi tätä lajia harrastan. Tosiaan näistä videoistakin vielä sen verran, että mä haluan vielä panostaa kyllä enemmän tähän videon laatuun ja millainen se video on, että nämä ei ole vielä ehkä ollut sellaisia omaa silmää niin kuin niin hyviä, mitä mä haluaisin, että nämä olisivat. Täytyy vielä pikkusen sellaista hiomista saada tähän tehtyä. Ja tässähän tätä nyt oppii aika lailla, kun näet vaan oikeasti tekee. Oli tuolla Rossiradalla tosiaan sit kanssa, kun mietin sitä hyppäämistä, että on niin vaikeaa, niin aloin ajattelemaan, että pitäisi kyllä vaan joskus mennä Rossiradalle ja ihan hyppiä niitä hyppyreitä ja oikeasti harjoitella sitä hyppimistäkin. Et se on jotenkin aina ollut se hankalin asia mulle, se hyppiminen. Niin varsinkin jos on sitä pooria, että siinä ei ole hyvä nokka, niin ei jotenkin uskalla vetää niin hyppyihin kunnolla. Täytyisi ihan vaan reenata sitä, niin sekin alkaisi sitten sujumaan paremmin. Mutta en tiedä, toi Rossikin on sen verran hauskaa nyt hommaa, että täytyy ihan katsoa, että jos vaikka ajaisi jonkun Rossikisankin tossa kesällä, niin voisi olla ihan hauska homma. Vai? Mitä sanoo Tahvo? Mitä sanoo Tahvo? Mitä sä sanot? Voiko koira enempää nauttia rapsutuksesta? Mut joo, ei muuta. Mä koitan saada tän tänään editoitua torstaina vielä, mut voi olla, että tää tulee nyt sit perjantaina ulos. Ei mitään, katsotaan viikonloppuna ainakin taas videoja tiedossa, joten jos kiinnostaa näyttää kanava, niin tilatkaa ihmeessä, silloin te saatte aina tiedon, kun uusi video tulee, koska mä en sitä aina välttämättä laita Instagramiin tai Facebookiin. Mutta ei mitään, katsotaan seuraava video. Morjes!